Eli tämä on Sateenkaarikynä ry:n meiltä meille tapahtuma. Minä olen yhdistyksen varapuheenjohtaja ja Sateenkaarimedia-kehraajan päätoimittaja Lyyra Virtanen. Ja minulla on täällä vieraana kirjailija. No, esitteletkö itsesi aivan omin sanoin? Joo, kyllä. Joo, eli hei. Mun nimi on Desteren Pieva ja mä oon kirjailija. Ja mä oon tosi iloinen, että kutsuitte mut tänne vieraaksi. Tää on aivan ihana olla tässä. Se mun juttu on niinku se, että mä kirjoitan sateenkaarikirjallisuutta sekä aikuisille että nyt myös nuorille, mikä on ihanaa. Se ei ollut ihan varma, että tapahtuuko se, mutta nyt on näin. Multa on nyt toistaiseksi ilmestynyt näitä aikuisten kirjoja, eli tämä oli mun esikoinen. Tämä on aikuisille suunnatun urbaanifantasiatrilogian ensimmäinen osa. Ja tänä vuonna sille ilmestyi sitten tämä jatko-osa. Eli Neon kaupunki on nyt tämä tämmöinen päätyö toistaiseksi. Ja nämä on tehty yhteistyössä mun ystävän ja kollegan Susanna Hynnysen kanssa. Ja eli sateenkaarispefistä on siis kyse. Tämä kertoo myös suomenvenäläisestä. Tämä trilogia, olen siis itse suomenvenäläinen, niin siellä on niin kuin myös tämmöisiä kulttuurisia vähemmistöjä, mutta siis paljon erilaisia LGBT-plus-hahmoja niin kuin tärkeissä aktiivisissa rooleissa, ja se on mulle tosi tärkeää ja semmoista ensisijaistakin kirjailijana. Mun niin kuin seuraava kirja, mikä multa ilmestyy, niin se on nuorille suunnattu sääromaani, sen nimi on Ihana, ja mä olisin halunnut näyttää sen teille tästä VSÖn katalogista, mutta se näyttää täällä toistaiseksi tältä. Eli tässä vaan ilmoitetaan, että tämä on just se, että kirjoituskilpailun voittajateos julkaistaan. Eli tämä on kilpailuvoittaja, tämä syksyllä ilmestyvä teos. Mutta no, tosiaan sateenkaarikirja, sekin se on realistinen ja se kertoo Jyväskylässä asuvasta ysiluokkalaisesta Liijasta. Tällä hetkellä kirjoitetaan Susannan kanssa tuonne kaupungin viimeistä osaa, ja sitten mulla on omia muita projekteja, ja niistä ei varmaan sen enempää. Joo, kiitos. Tosiaan, sulla on paljon näitä sateenkaarien hahmoja, niin puhutaan niistä. Eli miten sulla on tullut nämä sateenkaarevat hahmot? Lähdetkö sä kirjoittamaan tarinaa silleen, että sulla on se hahmo, vai tuleeko ensin tarina ja sitten muotoutuu ne hahmot? Kerroksä tästä prosessista? Joo, toi on tavallaan aika haastava kysymys, koska mulla on ensin teema ja ehkä sanoma. Ja kuitenkin niin kuin sekä tarina että hahmot on näiden asioiden niin kuin jatkeita. Mutta jos mä valitsen noista kahdesta, niin mä sanoisin, että hahmot. Just sen takia, koska mulla saattaa olla, no esimerkiksi tuon Neon kaupungin kanssa oli silleen, että mä ajattelin, että minä haluan kirjoittaa semmoisen venäläisen macholesbon. Että tää oli niin kuin se, että minä haluan tehdä tämän, ja sitten sen ympärillä rakentui hyvin, hyvin paljon muutakin, mutta ainakin niin kuin tämän sarjan kohdalla. Ja sitten tietysti, kun tässä on kaksi tekijää, niin mulla ja Susannalla on myös semmoiset yhteiset niin kuin alkukohdat, jotka on vähän eri kuin tämä, mutta tämä halu kirjoittaa tämmöisestä oli sopivasti olemassa, kun ruvettiin näitä suunnittelemaan. Ja myös ton syksyllä ilmestyvän Ihanan kanssa kävi vähän samalla tavalla, niin ehkä ne hahmot sitten on ensin, mutta kun mä ajattelen, että myös narratiivilla on tosi iso merkitys, niin se vähän riippuu kirjasta, mutta vähemmistölähtöistä ehkä kuitenkin, koska ne teematkin, toisen osa on mun lempiteema, niin helposti sitten, tai loogisesti sitten valitsee myös semmoisia hahmoja ja luo semmoisia hahmoja, jotka on jollain tavalla toiseutettuja.
Joo, niin mennäänkö siitä suoraan tuohon meiltä meille -periaatteeseen? Eli miten se näkyy sun kirjoissa? Mainitsit sitten venäläisen macho-espon, niin mitä tämä tarkoittaa sulle? No mä aloitan tuosta meiltä meille -periaatteesta. Mutta venäläisyys liittyy kyllä siihenkin sillä lailla, että venäläinen kulttuurihan on tosi yhteisöllistä, ainakin jos verrataan niin kuin mitä meillä täällä Suomessa pääasiassa on, tai semmoisen länsimaiseenkin kulttuuriin, niin, niin tämä yhteisöllisyys on mulle semmoinen tosi iso arvo, ja mä huomaan, että mun semmoiset oletusasetukset täällä on, että niin kuin yhteisö ensin. Niin, niin mulle meiltä meille ei tarkoita pelkästään sitä, että mä kirjoitan vaan niin kuin semmoista, mitä mä itse olen. Vaikka sekin totta kai on tosi tärkeää ja on myös aika iso etuoikeus päästä kertomaan niin kuin siinä mielessä omaa tarinaa, että siihen pystyy laittamaan aika paljon omasta oikeasta elämästä. Mutta mulle meiltä meille tarkoittaa sitä, että niin kuin mun tekee mieli sanoa niin kuin koko LGBT+-yhteisö, mutta eihän se niin kuin käytännössä tietenkään, tai mä en tiedä voiko sanoa, että sitten kun joskus vanhana kirjailijan urani on päätöksissä, sitten olen käsitellyt jokaista identiteettiä, että ei niin kuin noin, mutta koska mä koen semmoista niin kuin kuulumista, että mä ajattelin, että yhteisö ennen omaa identiteettiä, mutta se venäläinen macho-lesbo, niin mä kyllä samastun häneen, ja siis olen itse lesbo, mutta en mä kyllä tiedä, tai ainakaan en ole kovin maskuliininen, niin sille siinä on tuommoista, mikä ei mene yksi yhteen, kun venäläinen kulttuuri on ihan tosi sukupuolittunutta, niin sitten tuommoisessa tilanteessa on tietysti musta aika kiinnostavaa kuvata sellaisia ihmisiä, jotka poikkeaa siitä normista. Ja mä koen, että se on semmoinen twisti, että mitäs machokulttuurissa se, joka toimii, niin kuin se kulttuuri tavallaan vaatisi oikein, mutta sitten se on niin sanotusti väärää sukupuolta, tai jotenkin semmoinen, että sä otat roolin, jota sun ei kuuluisi ottaa lainkaan. Mä tajusin tuossa puolessa välissä, kun sä puhuit, että mä kysyin tosi laajan kysymyksen, niin siihen oli vaikea vastata. Mut joo. No, mä jäin miettimään sitä, kun sä sanoit, että sä kirjoitat niinku just yhteisö edellä, etkä oma identiteetti edellä. Sanoitko sä niin? Tai siis tarkoititko sä just sitä, että sä et kirjoita tavallaan niinku itselles, vaan että sä kirjoitat just nimenomaan meidän yhteisölle, sateenkaariyhteisölle? Joo, toi on paljon paremmin muotoiltu. mä haluaisin ajatella, että mun kirjalla voisi olla jotain arvoa sateenkaariyhteisölle ja että ihmiset voisi löytää niistä jotain, mihin samastua tai minkä kautta tulla nähdyksi tai no siis, että olisi enemmän representaatiota. Tämä on tosi tämmöinen kuuma peruna tällä hetkellä, mutta musta on hyvä asia. Ja ehkä voi ajatella, että onko tämmöisellä symbolisella asialla nyt oikeasti niin paljon merkitystä, mutta kyllä sillä on, ja sehän on ihan tutkittua, että siitä on hyötyä myös ei-sateenkaari-ihmisille. Että kyllä mä toivon, että ihan kaikenlaiset ihmiset lukis mun kirjoja, mutta mulla on ehkä tämmönen agenda, että mä toivon, että ne ihmiset, jotka mä miellän mun yhteisöksi ja jotka on jäänyt tosi paljon niin kuin vaille minkään näköistä esittämistä tai sitten ne esitykset on ollut tosi negatiivisia tai tosi jotenkin, että eihän tämä ole totta ollenkaan, niin jotenkin tekee mieli sitten tehdä siihen suuntaan korjausliikkeitä. Ja eihän, no, yksi kirjailija ei koko tätä ongelmaa korjaa, mutta
mä oon tosi niin kun investoitunut tähän, ja se on ollut yksi syy, miksi mä oon halunnut kirjailijaksi. Mitä on sellaisia, tai onko sellaisia hahmoja, mihin sä oot itse pystynyt samaistumaan, tai sellaisia, mitkä on ollut hyvää vähemmistökuvausta ylipäätään sun mielestä? Tuleeko jotain mieleen? Siis on. Ja esimerkiksi Suomessa on alkanut olla ja tuntuu, että tulee koko ajan enemmän ja niin kuin erilaisissa genreissä ja erilaisille kohdeyleisölle. Se on tosi hienoa, että vaikka mulla on tämmöinen agenda, niin en niin kuin esimerkiksi koe, että mä olisin mikään pioneeri tai näin. Mä ajattelen, että enemmän. Niin siksi kannan korteni kekoon, mutta olen samastunut, mä otin sen tähän esiin ja näytän kohta tämän taustatarinassa, että olin itse 8. luokalla ja mä asuin semmoisessa pikkukaupungissa silloin ja sitten mä kävelin kirjastossa ja sitten mä löysin tämän. Eli Sofi Oksasen Baby Jane on. Siis musta tuntuu, että se jollain tavalla muutti jotain parempaan suuntaan. Kun tiesin, että näytän tämän, niin mä ihan kävin tarkistamassa, että muistanko mä oikein, että tämä alkaa niin, että tässä jo aloituslausessa puhutaan lesboista, koska, ja siis näin on, niin mä muistan, kun mä silloin Pasilla olin silleen, että ei tämä, että mä varmaan ymmärtän tätä väärin, ei tämä ole mahdollista, että mä oon just hakenut kirjastosta jonkun kirjan, ja tässä on joku lesbohahmo. Että mä muistan lukeneeni ensimmäisen seksikohtauksen saakka, mutta oli lukenut, nyt mä en enää voi huijata itseäni, että näin, mutta se tässä on myös mulle erikoista, että päähenkilö on femme, ja mun femme-identiteetti on mulle tosi tärkeä, ja tää oli tämmönen niin kuin ensimmäinen, niin tää on semmonen, tää kirja kulkee mun mukana ikuisesti. Ja mä huomaan, että riippumatta siitä, millaisia ne femme-hahmot on sitten, kun lukee jotain muuta tai katsoo jotain muuta, niin tosi usein mä koen samastumista ihan vaan, että mä oon silleen, okei, että sulla on niin kuin tää sama juttu, tai sä oot jollain tavalla tätä samaa kuin mitä mä itse oon. Kun tietää, miltä se tuntuu, niin sitä haluaisi ihan hirveästi kirjoittaa myös muille, ja ihan siis myös itselleen. Täällä on semmoinen mun mielestä aivan ihana femme. Mitä sä kirjoitat hahmoja, mitkä kuuluisit eri vähemmistöihin kuin sä? Et mikä siinä on tavallaan, niin, et sit kun se on tietenkin vaikeampaa kirjoittaa sellaista, mitä ei ole itse kokenut, niin tavallaan miten sä ratkaisit ton ongelman? Tai onko se sulle ongelma? Onko se niinku sit helppo ratkaista? Se ei ole ongelma, mutta ei sitä, niin kuin, mä koen semmoista tekijän vastuuta, että mä en voi niin kuin mitä tahansa sotkea sinne ja jotenkin koko ajan yrittää olla tosi tietoinen siitä, missä itse seisoo. Että kyllä mä niin kuin taustatutkimusta pyrin tekemään mahdollisimman monella tavalla, mutta sitten tietysti kun itse kuuluu sateenkaariyhteisöön, niin niin kuin sitä tulee, tavallaan sitä tulee myös orgaanisesti, kun sun kaveritkin on, että sun kavereillakin on, tai niin kuin hekin kuuluu seksuaali- tai sukupuolivähemmistöihin, niin et ihan kun me eletään meidän elämää, niin siitäkin niin kuin ihan saa ideoita ja näin. Mutta siis ihan tietolähteitä ja mä koen, että tieteellisistä, mä oon siis opiskellut kirjallisuutta, ja sukupuolen tutkimusta, niin erityisesti sukupuolen tutkimuksen niin kuin tieteelliset lähteet on mun mielestä päteviä myös tähän, kun ei siellä välttämättä niin kuin esitetä kenenkään vähemmistö, että tällaista tämä elämä on tai tällaista tämä arki, että ei näin, mutta että kuitenkin niin kuin pohditaan näitä asioita sille aika korkealentoisesti, niin siitäkin, tai niin kuin myös niin kuin ajatusten ja tämmöisten niin kuin erilaisten ideoiden. Niihin perehtyminen on myös mun mielestä tärkeää. Mulle on tärkeää myös
niin kuin, siis haastatella niitä ihmisiä, että jos mun kirjaan on nyt tulossa hahmo, joka kuuluu tämmöiseen vähemmistöön, niin mä pyrin etsimään jonkun ihmisen, joka tosielämä ihmisen, joka kuuluu siihen, ja sitten kysyn kauniisti, voinko kysellä häneltä. Ja siis ihmiset on ihanan auttavaisia, siis ei voi vaan randomisti jollekin puolitotulle mennä esittämään jotain kysymyksiä, että henkilön pitää tietää, mitä ollaan tekemässä ja miksi ja niin kuin näin, mutta ei mulle ole tainnut kukaan ikinä sanoa, että me siitä kyselemästä, että ihmiset on tosi auttavaisia ja no se auttaa, että jos on vaikka joku läheinen kaveri, niin vaikka noita neonkaupunkejakin kirjoittaessa, mä oon saattanut ottaa puhelimen käteen ja soittanut mun kaverille, että hei, tähän tulossa tämmöinen kohta, että mitä sä niinku ajattelisit tästä, että sä niinku kuulut, tai jos sä vaikka jonkun asian muotoilusta tai näin. Ja sitten kun tekee yhtä kirjaa varten, niin eihän ne tiedot katoa sitten, kun sä kirjoitat seuraavaa kirjaa. Niin toi aivan ensimmäinen kirja taitaa olla semmoinen, että ihan kaikki vähemmistöön kuuluvat hahmot, mitä siinä on, niin on niinku haastateltu ihan siis niinku useampaa ihmistä. Ja mä näyttänyt joitain pätkiä, että on saanut sanoa ja näin. Ja olen myös, mä en tiedä oliko tämä vähän liioittelua, mutta mä myös pidin huolen, että joku toinen lesbo lukee sen. Ja hän oli sitten silleen, että joo, ei hänellä nyt oikein ole mitään sanottavaa, että miksi sä edes kysyt, etkö tiedä itse, mutta jotenkin mä olin siinä vaiheessa silleen, ja no eihän se mun oma ajatus ole välttämättä todellakaan kaikkien ajatus. Täytyy kertoa vielä tämmöinen, että ton jatkosan kohdalla kävi silleen, että me ihan niin kuin otettiin vähän pois, mitä me oltaisiin haluttu kertoa jostain hahmosta, koska meillä kävi niin, että tämä henkilö, joka oli halukas auttamaan, niin sitten meillä ei natsannut aikataulut yhtään ja näin, että me ei niinku pystytty tarkistamaan sitä. Ja mä tavallaan uskon, että se oltaisiin voitu kyllä jättää sinne, mutta mä halusin pelata kuitenkin silleen varmon päälle, koska siitä huolimatta, että mä ajattelen, että kirjailijalla on oikeus mokata ja en minä ole täydellinen tai mitään, mutta niin kuin jos mulla pitää olla itselläni semmoinen olo, että mä tiedän, mitä mä oon tehnyt ja miksi mä oon tehnyt, että jos mulla on jäänyt semmoinen epämääräinen olo, niin mä ajattelin, että se on parempi niin kuin jättää pois, kun kyse ei kuitenkaan ollut niin kuin mistään, että otetaan tämä koko hahmo kokonaan pois, vaan niin kuin osa sen tarinasta, koska mä en halua, että kun kirja ilmestyy, niin sitten mulle jää semmoinen, että jää hampaankoloon, että oliko tämä nyt, en mä halua niin kuin väkisin kenenkään tilannetta huonontaa tai näin, niin että joskus käy noin. Mä siis olen lähtökohtaisesti sitä mieltä, että kaikki saa kirjoittaa kaikkea ja niin kuin näin, mutta olen myös itse tehnyt tämmöisiä ratkaisuja, että mä oon kokenut, että se taustatutkimus ei ole ollut riittävää, niin sitten vähän niitä juttuja laittaa sitten johonkin seuraavaan kirjaan. Millaisia juttuja siihen kuuluu tarkemmin, kun sä haastattelet jotain? Onko se just silleen, että sä esität valmiin tekstin tai jonkun luonnostekstin ja kysyt sille, hei, onko tämä ok? Vai että kuuluuko siihen jotain, että sä meet jollekin, en mä tiedä, silleen, moikka, miltä tuntuu olla muun sukupuolinen? Mä tarkoitan semmoista niinku perustietoja tai jotain, millaisia kysymyksiä siinä tilanteessa esittää? Joo, no en mene noin, koska mä ajattelen, että etenkin tälleen netti- ja some-aikana on niin paljon vapaana olevaa tietoa, että jos mä haluan vaikka tietää, miltä tuntuu olla mun sukupuoli, niin mä voin mennä YouTubeen ja katsoa tosi, tosi monta eri ihmisen tekemää videota, jos ne kertoo tismalleen tämän. Että tämmöinen taustatyö on, että mä menen kyselemään ihmisiltä toivon mukaan siinä vaiheessa, kun mä oon itse tehnyt jo aika paljon, ja ne on sitten semmoisia ehkä tarkentavia kysymyksiä, ja on saatanut just tolleen niin kuin sanoa, että niin, että mä katsoin, vaikka katsoin tämmöisiä videoita, ja sitten monet sanoi näin, että mitä mieltä sä oot tästä, tai, että tai jos
ei ole mitään, ei tunnu olevan mitään semmoista niin kuin yhteistä ajatusta jostain. Ja myös sitten just tommosia, että mitä mieltä oot vaikka tästä kohdasta. Että jos mä niin kuin kirjoitan näin, niin onks niin kuin, miltä se susta tuntuu ja näyttää. Millaista palautetta sulle on tullut, tai onko tullut tavallaan niin kuin just seksuaali- ja sukupuolivähemmistöihin kuuluvilta lukijoilta niin kuin nimenomaan siihen niin kuin vähemmistökuvaukseen liittyen, niin palautetta sun kirjoista tai teidän kirjoista? Siis on. ja jos, no, jos jollakin on ollut negatiivinen kokemus, niin se ei ole mun korviin kantautunut. En mä nyt tiedä, vaanko mä sanoin, että onnistuin hyvin, että kellekään ei mitään valittamista, mutta sanotaan näin, että jotenkin on ehkä löytynyt semmoinen kohdeyleisö, tai en mä tiedä, siis on tullut todella ihania viestejä, ja mä oon sit ollut liikuttunut semmoisistakin, jotka on tullut vähän silleen, että se sävy on ollut humoristinen, että mä näen, että ihmiset on niinku viihtynyt, että se ei ole semmoinen niinku vakava, että just vaikka että aamulla oli niin nähty olo, vaan että niinku mennään suoraan asiaan, että aah, sitten tuossa tapahtui toi, niin sitten se oli musta hauskaa tai toi ihan loistavaa, tai niinku tämmöistä, että se on ollut, että niinku myös tämmöistä tosi rentoa. Mulle henkilökohtaisesti on varmaan lesbot eniten laittanut viestiä, mutta se voi liittyä ehkä siihenkin, että jos ne ihmiset jotenkin, niin kuin, vaikka somessa tietää mut jo valmiiksi, niin se kynnys on niin kuin matalampi, ja olen myös puhunutkin tuosta näkökulmasta, ja tietysti kun toinen päähenkilö on lesbo, niin ehkä se, siitä on enemmän tietoa ja näin, mutta siis on tullut positiivista palautetta ja on semmoinen olo, että ehkä onnistui siinä, mitä halusi tehdä. Niin se on ihanaa. No tosi kiva kuulla. Sitten mä kysyisin vielä sellaisen yleisen kysymyksen, että mikä sua inspiroi kirjoittamisessa? Ihan ei sen tarvitse olla sateenkaariasioihin liittyvää, että ihan yleisesti kirjoittamisessa. Ihmiset. Ja tarkoittaa no aika monia asioita. Keskustelut. Musta on tosi kiva kuulla ihmisten ajatuksia ja siinä mielessä no just mä tykkään tietokirjasta ja opiskeluaikoina koin, että koko ajan oli hirveän inspiroiva itsekin siellä sukupuolen tutkimuksen kursseilla, kun vielä pyrin silloin, mä tein tosi paljon siis esseitä silloin, mä pyrin vielä tekemään nimenomaan queer-näkökulmasta koko ajan, niin jotenkin tuntui, että se oli semmoinen temmellyskenttä, missä mä sain vaan hirveästi ideoita, ja mulle niin kuin ihmiset sekä kertoi, että annettiin semmoisia kirjoja luettavaksi, että niin kuin asian tosi syvälle uponneiden ihmisten ajatuksia niin kuin mua kiinnostavista aiheista, niin se on semmoinen, mikä edelleen inspaa, mutta sitten myös no siis some, koska siellä myös etenkin nyt korona-aikaa, kun tuntuu, että kaikki sosiaalinen kanssakäyminen on siellä, niin on tosi kiva lukea. Etenkin just niin kun, no queer-aiheista ja silleen kulttuurisista aiheista, yhteiskunnallisista aiheista ja näin. Mutta sitten vastapainoksi. Mä oon tosi kiinnostunut populaarikulttuurista ja semmoisista asioista, joita pidetään aika pinnallisina. Ja sen mun mielestä niin kun semmoinen musiikki, vaikka mistä ajatellaan, että se on tosi aivoton, vaikka semmoinen klubijumputus, niin mun mielestä sellainen
saattaa olla, koska musta jotenkin tosi kiehtovaa, miten me tehdään musiikkia vaan sitä varten, että me voitaisiin heilua jotenkin se, niin kuin, että mitä ne pinnalliset asiat sitten tarkoittaa, mitä varten ne on. Ja jotkut just tommoset klubijumputukset liittyy vaikka kaikkiin pariutumisriitteihin ja tämmöisiin, että toi on musta jotenkin loppupeleissä tosi primitiivistä käytöstä ihmisiltä, niin semmoset niin kuin tosi kevyet asiat on musta äärimmäisen kiinnostavia ja just miettii sitä, että miksi ne on niin suosittuja ja mikä ihmisiä vetää niiden puoleen ja näin. Musiikki ehkä erityisesti, koska mä oon itse musiikillisesti täysin lahjaton, niin mun on vaikea analysoida niin kuin sitä niin kuin kirjaimellistä musapuolta, niin musta tuntuu, että sit silloin ajatuksissa on tosi paljon tilaa tulkinnalle ja mietiskelylle tämmöiselle, niin tiivistetysti mua inspiroi vaikeat tutkimukselliset asiat ja sitten myös tosi viihteelliset ja ehkä pinnalliset asiat. Jep. Nyt olisi varmaan aika siirtyä yleisön kysymyksiin. Mä pistän tässä kohtaa, mutta sanotaan tähän nauhoitteelle, että kiitos haastattelusta. Kiitos sulle, Jess, tosi paljon tästä haastattelusta. Kiitos.